Heikkolalle ja tämmöinen vakio. Tosissaan sanotaan suoraan, että todella vakiovolvoiksi on saattu saaret vaan ja olisi iskuvalmista ennen kanssa. Nyt tullaan Volvolla kakkospaikalla, ja se on tuolla toisella varsinkin Kirkkamuksella. Pellilampu tuonne ylös radalta, katsotaan saanko pelliauto vielä radalle, ei näytä. Vuoren varmasti Heikkala ja Pelli myös saadaan matkalla tuolla Seinällä. Sortilla koneja on sortilaatikko ja näin tuossa, että kyllä sortilla ehtii. Se on sortinsa ja se on sitten itsekin laitettu. Nyt ollaan jo Kansalassa ja Jätössä perässä ja Heikkala heittää nyt ohitetta Volvosta ja keltaiset liput tuolla ei nyt ohiteta 50 metriä ainakaan ja nyt ohitetaan Pelliin, nyt jälleen alkaa taistelu ja maalilippu valmiina, niin käy Toni Heikkala ottaa tästä haavinaalipaikan Kansalan kanssa. Pitkään oli Laurilla tuossa. Sitten menee Laurilla ja Pelli tuonne C-finaaliin.